Ihminen viettää aika suuren osan ajastaan sängyssä ja yleensä niitä on hyviä ja huonoja sänkyjä, niin mistä tunnistaa hyvän vuoteen? Se on totta, vietämme kolmasosan elämästä vuoteessa, se on yli 200 000 tuntia. Ja mistä tunnistaa hyvän vuoteen, niin sanoisin, että jos aamulla herää eikä koe, että on selkäkipua tai niskakipua, niin silloin siinä nukkumisessa alkaa kaikki olla aika hyvin. Miten sitten jos mietitään sitä yksilöllisyyttä, niin tunnenko mä sen, että mikä on mulle parasta vai miten sen oikein vuoteen sitten löytää? Oikein vuoteen löytää niin, että se vuode valitaan kehon fysiologian mukaan ja sieltä kyllä tulee se tunne sitten sinulle, kun sä olet oikeassa nukkuma-asennossa. Tulee semmoinen tunne, että tämä on kyllä minun patja. Eli tässä nyt jos mietitään tällaista hyvää materiaalia, jossa siis keho tai selkäranka pysyy, eikö niin suorassa, että oot sä sitten missä asennossa tahansa? Kyllä. Ymmärsinkö oikein? Kyllä vaan, kyllä. Elikkä nukkujan asennot vaikka muuttuu, niin se ei haittaa. Tämä pitää kyllä sen, koska tässä on tällainen kehon lämmön mukaan muotoutua materiaalia. Tätä NASAn aikoinaan astronauteille kehittämää materiaalia on kehitetty. On ollut perinteisesti tällainen tukea antava ja jämäkkä tunne. Niin siitä on nyt sitten tehty tällainen tukea antava ja pehmeä tunne. Ja tämä on kaikkien patjasuunnittelijoiden, patjainsinöörien tämmöinen ikiaikainen haaste olla saada sellainen patja, joka on pehmeä, että se tunne tulee heti, siinä pääsee rentoutumaan, mutta silti se antaa tukea niin, että siellä esimerkiksi kylkimakuasennossa selkäranka on suorassa. Ja toinen uutuus on tässä, millä me istutaan. Että pidetään pehmeästä, mutta pidetään sellaisesta joustavasta tunteesta. Tässä on vähän niin kuin istuisi joustinpatjalla. Totta. Mutta täällä ei ole yhtään metallista jousta. Ja tämä on tehty vaahdolla tämä joustava tunne tähän. Ja sitten taas se pehmeä patja, taas se tunne sieltä kertoo, kun otetaan oikeanlainen tyyny ja käydään tässä kolmessa tunteessa. Eli siellä oli jämäkkä, pehmeä ja perinteinen. Niin se tunne kertoo, mikä on sitten sinulle oikeanlainen patja. Mä vähän ajattelisin, kun mä kattelin sua, että toi pehmeä patja saattaisi olla sellainen, mistä sä pidät. Niin näkeekö sieltä sen päälle? No en tiedä, jostain tulee tällainen ajatus vaan mieleen. Eli kaikki patjat on tukea antavia. Siellä oli jämäkkä tunne, pehmeä ja perinteinen tunne. Ja mikä näistä oli sinusta mieluisin? Kyllä se sun aluveikkaus taisi mennä aika oikeeseen, että kyllä se pehmeä tuntui hyvä. Pehmeä tunne, sieltä löytyi oikea patja. Eli mennään nyt testaamaan pehmeästä tunteesta vielä kaksi vaihtoehtoa, niin sieltä sitten löytyy se täysin oikea ratkaisu sinun selälle ja hyvälle nukkumiselle. Tempurin uutuuspatja on ihanan pehmeä. Valitse oma kolmesta tunteesta. Vepsäläinen antaa vuoden rungon kaupan päälle.